yhteispäällä. Jenni Seppänen on tapahtumapaikka. Olemme Espoonlahden koululla ja kello on 10:11. Nyt näemme, mitä tapahtuu, kun nuori rohkea abiturientti astuu ruokalla punapippuriin. Kyllä, se on Margitta Luhtajärven kova känkkä. No, kuten näkyy, mä koitin tässä mennä syömään, mutta ilmeisesti se ei käy, koska siellä on vielä yläasteen oppilaita ruokailemassa. Mut siis onhan se urpoa, mitä riehutaanko me siellä muka niin paljon tai jotain, että me ei voida mennä sinne vai niinku, mitä, pieni välkkä ja sit jaksas paremmin tunnilla, mut ei. Ilmeisesti, kuten tässä näkyy, niin lukion ruokailu on siirretty 10:40. Ei vaan ihan oikeesti, siis miksi meillä oli ennen paljon parempaa ruokaakin täällä. Mm. Siis nyt on tää... Ja saattipäivä on hyvä käynyt kajonnoin. Nyt se kuulostaa erikseen niin lukion, että se on hyvin, että se on hyvin. Kun toinen se kyllä on, että näin se kauhean jonas meitä on mitään. Silleen niin, että se on erikseen.